Huomenta. Heräsin jo 4 aikana, se oli jotain 4 tai jotain tämmöistä, se kello. Kun mä heräsin ja ilman mitään syytä, ei yhtään mitään, missä, en tiedä yhtään miksi mä heräsin, mutta heräsin kuitenkin ja en saanut sen jälkeen unta. Mutta en vielä silloin aikana viisi nyt tehdä videota, kun muut nukkuu ja kuitenkin. Ja näin, niin on sillä, että täältä on niin rauha niin naapureen niin näin. Ja nyt mä ajattelin tehdä. Ja tervi vaan. Eilen mulla olisi ollut työpäivä. Piti olla eilen, mutta viikko sitten tiistaina sanoi, että se on koulutuksessa tai koulussa tai jossain tämmöisessä näin, että se seuraava työpäivä on vasta tämän viikon keskiviikko, eli tänään. Niin, eilen oli semmoinen kotipäivä ja kotipäivä ja oli koneella aika paljon, tai olinkin koneella paljon. Ja nyt on mieli ollut pikkusen, tiedätkö, vähän niinku parempi. Edes videossa on vähän masistelin ja kerroin vähän tunteita, että mikä se tämä syksyn pimeys ja nämä tuo tullessa mun kohdalla, niin nyt on vähän parempi. Mutta kyllä mua vähän niin kuin iltasi vielä masentaa ja ahdistaa. Voi vitsi, kun tuolla tekee rakennushommaa tuolla. Katsokaapa. Tuolla. Siihen rakennetaan uutta osuuspankkia. Kautta se uutta osuuspankkia, mikä entinen hajotettiin ja rakentaa uusia ja näin. Ja asia nyt kuitenkin vähän karkas, mutta ei mitään. Tänään on kuitenkin työpäivä ja jes, pääsen taas eläinten kanssa hoitamaan eläimiä ja hoitamaan ja paijaamaan ja näin. Ja ruokkimaan tietenkin ilman muuta ja viettämään aikaa töihin, vaikka se ei ole kuin 9-1, niin se on kuitenkin kullanarvoista työaikaa ja näin. Mutta paljon mieluummin on töissä kuin kotona. Mietin omia sen täällä kämpässä näin. Mutta niin työ on ollut mulle tärkeä. Semmoinen mitä semmoista työtä, mitä mä oikein tykkään ja mä saan tehdä näin, niin se on mulle yksi terapeuttista mulle, että auttaa niin jaksamaan ja unohtaa kaikki murheet ja kaikki tämmöiset näin, niin se on mun mielestä kaikista paras miten keino, mitä auttaa jaksamaan. Sitten tietenkin on se, että mulla on äärimmäisen hyviä ystäviä, jotka auttaa mun jaksamaan ja tsemppaa eteenpäin ja näin. Ja mulla on taas ajatuksia niin paljon päätä, että mitä voisi puhua, mutta jos mä kaikki puhun ja näin, niin tämä video on varmaan 5 tuntia pitkä. Mutta kuitenkin on niinku terapeuttista työ ja näin, ja että saa tehdä. Ja sitten on yksi tärkeintä, mitä mä pidän itse tärkeänä, on se, tämä saa viettää ystävien kanssa aikaa puhelimessa tai sitten tuolla netissä niin semmoinen sovellus kuin Discord. Sitten mun tietokone on semmoinen kuin WhatsApp, minkä saa puhelimessa saa tietokoneenkin WhatsApp. Sitten on Facebook, sitten on Snapchat, Instagram, niin tämmöisiä näin, missä on hyviä kavereita ja tuttuja. Facebookissa ja WhatsAppissa on oikeastaan, ja Discordissa varhaimmat ystävät on siellä, niin näissä kolmessa. On Snapchatiksi, en mä sitä sano, mutta siellä mä vietän aika paljon aikaa yleensä omalla ajalla. Auttaa mua jaksaa, kun mä saan niin vaihtaa kuulumisia ystävien kanssa. Vaihtaa kuulumisia, kuulla, että mitä heille kuuluu. Ja sitten mä saan kertoa, mitä minulle kuuluu.
tämä kerron niin suoraan ystäville, mitä mulle kuuluu ja minkälainen mieli mulla on. Ja sitten ne niin auttaa, kuuntelee ja tukee ja tsemppaa mua eteenpäin. Ja sitten ne antaa tukea ja apua siihen, että miten mä pääsisin yli jonkun vastoinkäymisen, että mä voin jatkaa taas parempana ja uusilla voimilla ja tsempillä eteenpäin. Niin se onkin, tosi ystävyyttä, aitoa ystävyyttä, niin niitä mä arvostan enemmän kuin mitään muuta tässä maailmassa. Se on elämääkin suurempi. Mutta rakennus on nyt vähän häirissä, mutta ei se mitään haittaa. Tai on vähän haittaa, se on ihan vähän se, mutta ei siinä mitään. Nyt mulla nyt hirveä aamupalaa on kyllä, mutta pitäisi varmaan hakea kaupassa tätä aamupalaa. Mutta kun mä katson samalla tulvetan kämppää, kun tuo kämppä on heti kuuma kuin sauna. Mulla on tuo tietokone ollut 400 asti päällä, niin se on aika lämmin. Se niin kuin tehokas kone, niin se tuottaa lämpöä aika paljon. Se on talvellakin, se on älyttömän hyvä semmoinen lämpöpatteri tuo kone, että kun se pyörii talvella, niin kämppäkin on vähän lämpimämmin kuin ilman, että sitä ei olisi. Mutta seuraavaan videosioon, niin nähdään, katsotaan mitä silloin mä keksin. Silloin keksin, mutta nyt seuraava videosioon. Moi vaan! Terve! Tässä on se seuraava osio, mikä viime videolla osiossa sanoi. Ja kun mä puhuin näitä, niin nyt mulla on tämmönen 1200 ledin kirkas valakoinen. Ja kävin äsken tuossa kaupassa hakemassa sen ja ostin kanssa samalla tämmöstä näin ostin Pride, ei se kotimainen rikossarja, vaan tämä myrkky, mutta piti ostaa kun mulla on jostain syystä, vaikka mun roskat ja kaikki viennyt ja näin, ja pitäisi olla puhasta, eikö näin, mutta sitten mulla on noita pikkukärpäsiä ihan perusti niin ajattelin tuommoista sitten ostaa, ja mä samalla ostin tupla on hyvä. Niin jos se sama tämmöistä vähän välipalaksi, niin mä saan vaan samalla kun syön tätä näin, koska se vielä auki. Nämä valot tulee tuohon. Mä näytän kohta tällä videolla ja näytän kohta mitä ne tulee. Ja mä en nyt vielä antaa sen tähän kerkellä päivää, kun mä vasta illalla. Hyvä. Ei ole viipinnäkin tuossa. Meni sorakin. Kun se tein loista pankkia, kovaa kyytiä. Hyvä ohto valmistuu. Tämä tuli vain.
Vai nuukat. Hyvä. Niin, no niin. Sitten otan mä sen tämän toisen puolen patukasta. Niin, niin. Pikku hetki vielä. Noin. Niin ne. No valot tulis tuosta tuonne ja muutaman kerran tuosta. Noin. Niin, niin ne tulee, tulee tuohon noin ja mulla on tuossa jo yhdet valot tuossa. Ja tarvii uudet, toiset. Jommoset, mutta paremmat noin, siinä on 1200, niin se on aika paljon. Kiva tehdä videotakin tässä parvekkeella, vaikka iltaisia, hämärässä ja pimeällä, näinkö? On kun vähän sellaiset tunnelmavalot, tunnelmavalaistus on, niin on kiva pitää videota ja näin. Mutta mun sanoin, että hommasta hommata tuota. Hommasin tuon nuin. Tuo. Tytöt kikaatta. Hihihi. Tuota. Niin. Tuli hommattua tuo. Ja sitten vielä meillä myöhemmin hommaa vielä semmoset, missä on saman värinen, mutta siinä on yksi lämminvalakone kanssa. Ja ne vaihtaa. Siinä on mun mielestä, vai en mä tiedä, mutta mä luulen, että siinä on jotain tämmösiä eri valo-ohjelmia. Eikä vitku niinku eri valo-ohjelmalla niinku eri lailla näin. Niin nekin tulee tuohon samaan kohtaan, mutta alemmas ne tulee aika piruhin. Niin tuli muuten viesti mun lapsuuden ystävältä. Tähän mun piti sanoa vielä. Niin, ja siitä tulee oma video. Tänään tulee GoPron LED-valon moduuli tähän ja mä otan sen videon ja se on itse asiassa tulossa kauppaan, se on matkohuollon paketti ja se tulee ja sitten mä ostin eilen tilasin semmoisen Jobyn LED-valo, semmonen, niitä on kaksi kahtamalla, on joku PA, mutta joku semmonen niin on mini, normaali. Mä pitäisin normaalin. Ja se on normaalissa 50, mutta se oli 89, se oli tarjouksessa. Sen mä tilasin tuo GoPro LED-moduulin. Se on normaalisti 56 tai 56 euroa, se on tämmöistä. Mutta se oli outlet tarjouksessa, niin se oli 17 euroa, oliko 22 euroa, tai 22 euroa se oli mun mielestä, niin sen mä tilasin. Nyt mulla tulee kaksi LED-valua tähän GoProhon, niin saa tehdä hämärälläkin kuule videota, voi vitsiko on siistiä. Mutta nyt tämä videosi oli tässä, niin ei muuta kuin seuraavaan, nähdään seuraavassa. No niin, nyt sanotaan, mistä mä viime videossa kerroin, niin tuonne paketti on tullut ja se on tuo GoPro on tuo oma LED-moduuli ilmeisesti ja onkin itse asiassa. Ne on tullut, niin mä lähden hakemaan sitä. Otan videon, kun mä oon saanut sen. Otan videon leikkeen siitä, kun se on. Mä avaan sitä, niin olkaa kuulossa. No niin, nyt tässä on se paketti. Miettikää, se on tämmönen paketti. Tämmönen. Ja katsokaapa mitä täältä tulee. On vähän koomista tai vähän niinku koomista niin sanotusti ihan. Vähän niinku hupaisaakin jopa. No niin, nyt on tuohon. Tämmönen. Tää lippuja lappuja tuli. Media moduuli. Eikö light moduuli. Katsotaanpa miten tämä avataan. Joo. Noin.
Tuossa se on. Ei vitsi, kun pieni. Se on tämä. Näin. Johto. Ja taas johto. Ja tuo. Täällä ei ole muuta. Täällä on jotain käyttöohjeet, mutta mä osaan nyt valoja ennen kuin muillakin käyttää. No niin, nyt tosiaankin. Näin pieni. Siistiä. Etten sanoisi. Hetkinen. Tuo tulee. Hetkinen, miten tämä nyt oikein? Noin. Nyt se on periaatteessa niinku Näin, nyt vain tuohon. Tätä ei periaatteessa mä en tarvitse tätä ollenkaan. Koska on tuo mediamo tuli tuossa ja tuossa tuo noin. Nyt tässä on tämä näin, niin illalla tähän tulee lisää videoosio, tulee sitten kun tämä on käytössä. Mutta tässäkin tämä on tämä näin, niin tämä voi laittaa vaikka tähän. Niin on vähän tasaisempi se valo, että ei ole niin pistävä. Jos, näin kyllä tulee vaan. Eikö se ole toisinpäin? Näinpä. Se olisi tuommoinen sitten. No, kätevä. Nyt on taas yksi GoPro lisävaruste hommattu. Nyt vielä toinen puuttuu, niin sitten on. No, nähdään. Moi. Nyt mä päivämällä tein video, että musta tein tämmöiset valot. Ja nyt mä rupean asentamaan tuohon parvekkeiden pilareiden, tukipilareiden väliin. Ja nämä tulee siihen, ja otan sitten videopätkän siitä, kun ne on asennettu, ja otan videopätkän siitä, kun mä kytken päälle ne. Mutta nyt mä opin asentamaan nämä, tässä on 84 metriä valoja, ehkä tuossa aika paljon. Mutta tässä on aika iso välikin tuo noin, niin nyt tähän menee koko varmasti koko laatikko, niin kuin varmasti meneekin. Ja mä pujottelen sen niin, että se menee ja tulee varmasti hyvää, mutta pysykää linjoilla ja pysykää mukana. Mä aloitan tässä nyt. No niin, tässä se on se lopputulos, mitä mä värkkäsin, mistä mä puhuin. Tästä menee Tuosta ne on menee. Tuolla menee, mutta se on loppu tuonut. Menee hienosti. Nui. Se. Tästä näin. Ja tuo vielä jatkuu. Tuonne ja se menee tuosta noin, tuohon noin, tuohon pistorasiin. Tämmösen mä tajoin tähän parvekkeelle, että nyt on täällä mukavampi olla, kun täällä on vähän valoisa. Tunne on palahtu sinä ja tähän videota tässä parvekkeella näin. Mä ainakin tykkään. Ei yhtä huomaa, että mä tykkään LED-valoista. Mä ainakin tykkään. Joo, mutta tämä oli tämmönen video. Kiitos kun olit mukana. Nähdään. Ja kun katsot jos katsoit tänne loppuun asti, niin sanoisin kaksi pyyntöä mulla olisi, vain kaksi pyyntöä. Laita semmoinen seurantaan kuin Rita
väliviiva kuvaa. Ja toinen on semmoinen, että Huusmotti. Löytyy YouTubesta kummatkin. Ja Latikaseuranta, heillä on älyttömän hyviä videoita, aivan mielettömän videoita. Kantaletta seurantaa. Kiitos. Nähdään.